Kun mä en sportin kohdalla. Hyvin osuu. Niin keilaa. Niin. Alright. Siinä on ihan hyvä. Joo. Sä sait kilpailijan sun luokkaa. Täh? Täällä on muu toinen, toi se Lincoln, niin se on sun luokassa. Oh fuck, täytyy ajaa kova. Niin. Oi. Sä sait kilpakumppani. Joo. No ei pääsitä saa pisteitä. 10397. Numero on nyt jo nimen muista. No, tää on Oulun mies. Joo. 3, 2, 1, aja! Oh, lord. Selvä, oota. Selvä. Haluanko? 3, 2, 1, aja! Nyt kiinni. Mä lähden aina liian aina. Ristus sinne. Nyt tavoite parani. Päin meni apsille. Mistä Sä et tuli? vissiin saa ajaa enää. No en, mutta mä sain ajan. Joo. Aika paska aikahan se, jos tulee 6 Ihan sama. Pääasittava aika. No ei siis sinällään hauskaahan sitä tultiin. Enemmänkin sitä tekisi mieli just sen takia, että se olisi se yhden radan läpi.